Dane County love. And if the 305 is here, that means the 954561 is in the building. Y'all show some love right now for the one and only Christiana Cinn. Come on down.
Mitä sinua kiinnaa, sä kiinnaa. Se tekee pekoa, mutta ei ole muuta mitään. En ole niin, kohdeni, tuotko linne. Mitä sinua kiinnaa, sä kiinnaa. Yeah.
You got all the ass here, basically, that fucking purple. Let's go, Kane County, let's go! Ladies and gentlemen, please give a taste of the show's love and appreciation for Christiana Cinn.